Nuoret ovat lähteneet perjantaisiin ilmastomielenosoituksiin eri puolilla maailmaa. Kokoontumiset ovat olleet myös inspiraation lähde ilmastotakomolle, johon on luotu 5 toiminnallista opetusohjelmaa peruskoulun ja lukion tarpeisiin. Ilmastotakomo on taottu ELY-keskuksen ympäristökasvatustuella ja sen ovat toteuttaneet Otavan opiston osuuskunta, Okka-säätiö ja Metodix Oy, joka myös vastaa ilmastotakomon menetelmäratkaisuista. Ilmastotakomo-sivustolla paneudutaan tutkivan ja yhteistoiminnallisen oppimisen keinoin ilmastonmuutokseen ja etsitään keinoja päästöjen vähentämiseen yleissivistävän koulun eri asteilla luokasta kouluun ja kotikunnasta koko Suomeen. Ilmastotakomo koostuu 5 pedagogisesta toimintakonseptista, jotka rakentuvat toistensa päälle. Peruskoulun ala-asteella harjoitellaan yhteisö- ja yksilötaitoja, joita tarvitaan yhtä lailla kansalaistoiminnassa kuin työelämässä. Toisessa vaiheessa katse kohdistetaan oman luokan ulkopuolelle koko kouluun ja tutkitaan, miten sen toimintaa voi kehittää. Kolmannessa konseptissa toimintapiiriä laajennetaan koulupihasta lähiyhteisön ympäristötilanteeseen ja tutkitaan, miten ilmastopäästöjä voidaan vähentää kotikunnassa. Neljännessä jaksossa havainnoinnin kohteena on koko Suomi ja valtakunnan tasolla tapahtuvat tulevaisuuden muutosilmiöt. 5. ja viimeinen oppijakso tähtää jatkuvaan kehittämis- ja seurantatoimintaan koulussa niin, että jokainen koululaissukupolvi voi rakentaa oman yhteisöoppimisensa kumulatiivisesti edellisen päälle. Kaikissa oppimistapahtumissa voidaan soveltaa Delfoi-metodia ja pedagogiikkaa, joita varten on kehitetty verkkotyökalu eDelfi, www.edelfi.org. Ennen kuin kuvataan vähän tarkemmin kaikkia 5 ilmastokasvatuskonseptia, tehdään lyhyt katsaus siihen, minkälainen on Delfoi-pedagogiikan perustana oleva Delfoi-prosessi. Koulun Delfoi-prosessi ei eroa kulultaan mitenkään siitä, miten sitä toteutetaan tieteellisessä tutkimuksessa. Molemmissa lähtökohtana on tietämisen intressi, eli joku ongelma tai kysymys, johon halutaan saada selvyyttä. Delfoissa tätä ongelmaa lähtevät ratkomaan oppilasmanagerit, joiden tehtävänä on toisaalta löytää ryhmä asiantuntevia henkilöitä Delfoi-paneeliin ja toisaalta rakentaa heille sopivat käynnistävät kysymykset, joihin panelistit ottavat kantaa. Pedagogisesti menetelmä on sukua Sokrateen opetukselle, jossa myös kysymys laukaisee oppimisen liikkeelle. Ilmastotakomossa suositaan tulevaisuuteen suuntautuvia kysymyksiä, koska niiden avulla saadaan toimintavaihtoehdot näkyviksi ja voidaan kohdistaa tutkiva toiminta ilmastoratkaisuihin. Delfoin erottaa tavallisista kyselyistä se, että siinä tietoa ja ymmärrystä louhitaan kierrokselta tavalla, jossa panelistit pääsevät myös kommunikoimaan keskenään. Omien vastausten perustelut ja toisten vastaajien kommentoinnit tapahtuvat anonyymisti ja kantansa voi muuttaa, kun löytää siihen syvät syyt. Tutkijamanagerien tehtävä on aktiivisesti viestiä paneelille prosessin etenemisestä ja analysoida kierroksen lopuksi tuloksia. Delfoi-metodista on tehty 2 erillistä videota, joista toisessa painotetaan pedagogiikkaa ja toisessa tieteellistä lähestymistapaa. Molemmat löytyvät Metodixin julkaisusivuilta metodix.fi/julkaisut. Oma ääni jaksossa Delfoi on mukana vasta viitteellisesti. Työkaluna on ihmisen ääni ja äänestäminen, jonka kautta tutkitaan sellaisia inhimillisen käyttäytymisen muotoja kuin 1. Oman mielipiteen muodostusta ja ilmaisua, 2. Oman äänen yhteisöllistä perustaa, 3. Keskustelua, väittelyä ja dialogia, 4. Valinnan ja päätöksen tekemistä ja 5. Arviointia ja arvottamista. 6. näkökulma syntyy siitä, että kysymys kohdistuu 6. tulevaisuuteen, jonka erityispiirre on se, että siitä ei ole varmaa tietoa. Jakson tavoite on rakentaa niitä avaintaitoja ja itseymmärrystä, joita tarvitaan myöhemmissä Delfoi-prosesseissa.
Syvä tavoite on oppia ja omaksua omalle ryhmälle järjestäytynyt ja rakentava tapa hoitaa omia ja yhteisiä asioita. Jaksolla perehdytään siihen, miten otamme suhteen itseemme ja maailmaan, sen ilmiöihin ja miltä pohjalta mielipiteemme kehkeytyvät. Yhtä kiinnostavia kuin omien mielipiteiden syntysyyt ovat ne mekanismit, joiden kautta yhteiset kannat tai erimielisyydet kehittyvät ja mitä niistä seuraa. Harjoitukset muodostavat perustan muille jaksoille, jolloin niiden sopiva käyttöympäristö on peruskoulun ala-aste. Kaikki harjoitukset on mahdollista toteuttaa ilman digitaalisia työkaluja, mutta myös niiden kanssa. Jaksoa ei ole ajateltu yhtenäisesti sovellettavaksi kokonaisuudeksi, vaan sen harjoitukset, kysymykset ja ilmiöt sopivat upotettavaksi normaaliopetuksen yhteyteen sitä mukaan, kun jakson teemat ajankohtaistuvat. Reilun 6 minuutin videoklipissä kokeillaan pienten ykkös- ja kakkosluokkalaisten kanssa, miten erilaisiin kysymyksiin otetaan kantaa. Klipissä Delphoi-tyyppinen äänestäminen ja mielipiteiden perustelu tapahtuu analogisesti jaloin. Oma numeronsa oli piirtää äänestysruudukko asfalttiin. Annetaan kuvan kertoa, miten lapset ottivat kantaa kysymyksiin, jotka ensin koskivat nykyhetkeä, mutta vähitellen lisääntyvästi myös tulevaisuutta. Ensimmäisen jakson sisällöt ja tavoitteet kannattaa upottaa luokan arkiseen toimintaan, varsinkin jos luokasta tehdään myös Tyyn mallin mukaisesti demokratian harjoittamisen ympäristö. Moni ajankohtainen luokan asia voidaan näin ottaa yhteisen käsittelyyn, joka valmentaa tulevaisuudessa vahvistuvia yksilö- ja yhteisötaitoja. Aloitetaan silleen, että kysellään pari lämmittelykysymystä. Ja sitten sen jälkeen piirretään tuonne semmoinen ruudukko ja sitten saatte äänestää niin, että te aina valitsette sieltä sopivan paikan. Ja sitten aina vähän jutellaan sen jälkeen. Mietitään tässä sekä tulevaisuutta että sitten asioiden todennäköisyyksiä. Ja ne voi olla vähän hankalia konsepteja, joten mietitään alkuun tällaisten kysymysten kautta, että mitä voi tarkoittaa. Eli ensin mietitään todennäköisyyttä. Eli kuinka suuri todennäköisyys on, että menet aamulla kouluun? Onko tosi pieni todennäköisyys vai aika iso todennäköisyys? Tosi suuri. Minkä takia? No, kun sinne kouluun on kuulu. Pakko mennä. Ja sitten vielä, että mikäs olisi todennäköisyys sille, että äänestää presidentinvaaleissa? Voin jo lupaa, että sä oot ihan 100%. Mikä voisi olla? Mä oon varmaan niin joku 90% lemmikki kuin koira. Ja 2+ tarkoittaa sitä, että on tosi paljon samaa mieltä. Kissa on ehdottomasti mukavampi kuin koira. 1+, kissa on mukavampi kuin koira, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Sitten -, itse asiassa koira on vähän mukavampi kuin kissa. Ja 2-, koira on tosi paljon mukavampi kuin kissa. Tehdään silleen, että mietitte hetken aikaa itseksenne, että mitä mieltä olette, mihin ruutuun menette. Ja kun mä sanon hep, niin sitten menkää siihen ruutuun, mitä mieltä olette. Yes. Näyttää tällä hetkellä siltä, että kissojen puolella on noin 66% äänestäneistä ja koirien puolella on 33%. Väite on, että koulussa kiusataan. Ja jos te olette samaa mieltä siitä, että koulussa kiusataan, ja että siellä kiusataan paljon, niin sitten mennään tänne päähän, taas tänne +. Ja siis jos te olette sitä mieltä, että koulussa kyllä kiusataan, mutta ei ehkä ihan niin paljon, niin sitten tämä paikka. Ja sitten jos olette sitä mieltä, että koulussa ei kiusata oikeastaan juuri ollenkaan, niin tänne päin. Ja sitten jos koulussa kiusataan, mutta aika vähän, niin sitten tähän. Jep. Yes, tosi hyvä. Aika usein
mä oon nähnyt muita kiusaajia. Okei, sä oot nähnyt. Niin kuin, että silleen härnätään, silleen, että vähän niin kuin silleen leikillä kiusataan. Että niin kuin kiusataan silleen, että yrittää vaikka, ottaa vaikka toiselta hatun. Silleen vähän pientä härnäämistä, mutta ei silleen varsinaisesti kiusaamista ehkä vähän sinne päin, mutta ei niin kuin ihan kiusaamista kiusaamista. Pelkästään se yksi määrä, eli se todennäköisyys. Sovitaan nyt niin, että tällä laidalla on nyt se todennäköisyys. Eli jos joku asia on tosi epätodennäköistä. Joo, se sopii mun mielestä. No nyt sitten tuli uusi määrä mukaan, eli toivottavuus. Eli jos asia on teidän mielestä tosi toivottava, eli te todella haluaisitte, että niin tulee tapahtumaan, niin sitten se on tässä päässä. Ja jos te olette sitä mieltä, että missään nimessä ette halua, että se tapahtuu, niin sit se on tässä päässä. Hep. No niin, hyvä. 50% vastaajista oli sitä mieltä, että on kyllä tosi epätodennäköistä, että näin tulee tapahtumaan. Ja 50% sitä mieltä, että on melko todennäköistä, että niin tulee tapahtumaan. Se, että kun se on niin semmoinen iso teknologiamuutos, että mä en ehkä ihan uskoisi, että mitään sellaista voisi tapahtua. Ja mä tulin tähän, koska tässä suunnassa sen takia, koska no, se olisi tosi catchy ja kiva, mutta ei ehkä ihan kuitenkaan tonne suuntaan, koska niinku täysin tonne suuntaan, koska pitäisi kuitenkin niinku opetella asioita. No mitä sitä olisitte mieltä, jos tämmösiä juttuja tehtäisi koulussa? No mun mielestä olisi tosi hyvä sen takia, koska sit opettajat ja vähän muutkin niin pystyis vaikuttamaan siihen, että näin voisi ehkä tapahtua, että mitä enemmistö on äänestänyt. E-Delfi-ympäristöön www.edelfi.org/ilmastotakomo on, kuten aikaisemmin jo kerrottiin, rakennettu mallipaneeli, johon on laadittu kysymyksiä ensimmäisen jakson teemoihin. Oma äänikyselyssä on 20 kysymystä, joilla on mahdollista harjoittaa oman kannan muodostamista ja sen perustelemista, mielipiteiden moneuden oivaltamista, keskustelua ja päätöksentekoa. Kysymykset ja teemat on kuvattu myös Ilmastotakomon verkkojulkaisussa. Koulu Delfon jaksolla toteutetaan autenttinen tutkimusprosessi sillä rajauksella, että tiedon keruu ja muodostus tapahtuu koulun piirissä. Prosessista on kaksi versiota, joista toinen on suunniteltu toteutettavaksi 2-4 tunnin kestoisena tapahtumana ja toinen laaja-alaisena oppimiskokonaisuutena. Tutkimisen kohteena on esimerkiksi koulun energian säästö, kouluruoka, opintomatka tai koulun sisäinen kiertotalous. Sopivia panelistiryhmiä ovat oppilaat, opettajat ja muu henkilöstö sekä vanhemmat. Delfoissa pyritään yhteiseen käsitykseen tutkittavista asioista ja sitä kautta hyviin päätöksiin ja toimintaan. Syvä tavoite on oppia ja omaksua tapa osallistua ja vaikuttaa koulun asioiden hoitoon ja luoda sitä kautta perustaa DUI-laisen kouludemokratian harjoittamiseen. Lappeenrantalaisen Sammonlahden koulussa kokeiltiin tapahtumaversiota 17.12.2019, jonka kulusta seuraava muutaman minuutin video kertoo.
Sammonlahden kokeilut toteutettiin tapahtumana, jossa kouluväen apuna hääri ilmastotakomun avustajia. Me ollaan saatu vähän kritiikkiä meidän koulussa siitä, että meidän tavaratilaus, siis oppimateriaalitilaus ja kaikki tavarat, mitä me tarvitaan oppimista ja työskentelyä varten, niin niissä meidän pitäisi onnistua niin kuin toimivaan ekologisemmin. Nyt me tarvittaisiin teidän näkemyksiä siihen, että mitä vuonna 2025 on tilanne, tai mitä sitä ennen tapahtuu, että millaista se oppiminen on silloin, millaisia apuvälineitä tarvitaan oppimiseen, mikä on esimerkiksi tämmöisen digitaalisen materiaalin merkitys. Yhteensä kun 4 ryhmää, jokainen ryhmä tekee 4 kysymystä, niin syntyy 16 kysymystä kaiken kaikkiaan. Ja sen jälkeen pitäisi äänestää niin, että jokainen oppilas saa äänestää, jokainen teistä saa äänestää ja 4 kysymystä jatkuun. Eli miettikää, mitä tapahtuu, kun te olette 20-vuotiaat. Auttaako se niin kuin ymmärtää tätä? Joo, just. Me aina haetaan semmoisia kysymyksiä näillä tulevaisuuskysymyksillä, joista voi olla eri mieltä, koska ei ole olemassa yhtä tulevaisuutta. Tulevaisuutta ei ole vielä olemassa. Mutta on olemassa monia mahdollisia eri tulevaisuuksia. Ja me etsitään niitä monia tulevaisuuksia, ei yhtä vaan monia. Ja kaikki parasta on, jos te ryhmän sisällä olet eri mieltä asiasta, että toiset on sitä mieltä, että se onkin näin ja toiset on sitä mieltä, että se on näin, niin sitä kautta saadaan sitten tätä variaatiota aikaiseksi. Ja sitten jää semmoinen, että jos se innostaisi kommentoimaan ja kertomaan perusteluja ja tekemään ehdotuksia ja tuomaan ideoita koululle tämän tilanteen parantamiseksi, niin aina parempi. Niin se mitä te tänään teette, on meillä päätöksenteon pohjana. Ja minä tulen lukemaan niitä todella tarkkaan niitä kommentteja ja pohtimaan yhdessä opettajien kanssa sitten, että miten me hankinnat toteutetaan. Voitte vähän ruveta miettimään, laskemaan vaikka selvittää, kuinka monta oppilasta milläkin luokalla on ja sitten ruveta vaikka laskemaan, montako oppikirjaa, montako viikkoa kaikilla on. Ja sitten Jussi jakaa kohta sinne Classroomiin selvitykset, onkohan siinä 3 vuodelta meidän tarviketilauslistat. Siellä on sitten kaikki, tämä pitää vähän tehdä tutkivaa etsivätyötä. Siellä on nimittäin kaikki kynät ja kunit ja jokaisen opettajan omat postitlaput ja muut, niin pitää vähän niin käydä läpi niitä listoja, mitä siellä on ja paljon siellä on. Ja jokainen teistä vastaa omalla koneellaan. Ja jos haluatte, niin kääntäkää koneenne niin, ettei muut näe miten vastaatte. Nämä kaikki vastaukset on anonyymejä. Tarkoittaa sitä, että muut ei saa tietää miten te olette vastanneet. Siellä ei näe kukaan vastannut mitenkin. Näkyy, niin tämä toivottavuus nousee paperikiintiössä aika vahvasti esille, että ties vaikka rehtori nyt päättäisi sitten, että tehdäänkin ensi lukuvuonna paperikiintiö. Tässä postit-kysymys, niin kuin näkyy tämä yhä edellä, nyt on 57 vastannut postit-kysymykseen. Aika vahvaa jakaumaa täälläkin löytyy, että oikein hyvä kysymys tämä selvästi on ollut. Miksi se 77 kutsu on lähtenyt?
lähtenyt kaiken kaikkiaan. Et vastausprosentti on todella hyvä. Eikö se ole aika? On todella, todella hyvä. Siis harvinaisen hyvä. Hyvä. Ja kaikkien kysymysten kohdalla keskihajento on erittäin suurta. Eli pallukot jakautuu ympäriinsä täällä näin. Että, ja sekin on hyvä merkki, että... Mutta sitä pidetään yllättävän todennäköisenä. Se on oikeasti yllättävän todennäköisenä. Eikö se aika toivottu? Niin, toivottu, mutta sitten sitä todennäköisyyttä pidetään. On todennäköinen ja toivottava. Täällä oli, että todennäköisyyden keskiarvo oli 2,4 ja toivottavuuden keskiarvo oli 3,2, eli ei siinä ole paljon. Kertahankintahan kirjassa, graafisessa kirjassa on suurempi. Mutta jos sitä voidaan niin kuin käyttää monta vuotta, niin ne menee aika lähelle toisiaan. Mutta nehän on materiaaleina hyvin erilaisia. Se graafinen kirjahan on, se on tämä tässä nyt. Ja sitten jos on digitaalinen materiaali, siellä voi olla videomateriaalia, siellä voi olla oheismateriaalia. Vaikuttaako se teidän johtopäätöksiin? Laittakaa sinne kehitysehdotus. Muotoilkaa se vähän jollain lailla. Mikä olisi niin sellainen viesti tuonne hankintapäällikölle? Lopuksi vielä miettikää sitä, mikä on se kaikkein tärkein asia, mitä koulussa pitäisi tehdä paperin käytön vähentämiseksi. Mä kysyn teiltä, kun te esitätte, mikä se kaikista tärkein asia on. Nyt kaikki pitää sopia. Olen samaa mieltä. Sähköisiä kirjoja pidetään melko todennäköisesti, mutta ei niin toivottavina. Se rasittaa silmiä ja aivoja sekä lisäisi ruutuaikaa. Sähköiset kirjat olisivat ekologisempia. Kirjoja ei tarvitsisi kantaa repussa, jos kirjat olisivat sähköisinä, jolloin selkä ei rasittuisi niin paljon. Läksyjen teko ja kokeisiin harjoittelu onnistuisi paremmin myös muualla kuin kotona. Jos joillakin oppilailla olisi lukihäiriö tai vaikeuksia lukemisessa, juttuja tai kirjoja voisi kuunnella sähköisiä. Oma arvio on, että vuonna 2025 on jokaisella yläkouluikäisellä oma henkilökohtainen työasema käytettävissään. Mehän kuljemme sitä kohti koko ajan. Nyt tällä hetkellä ysiluokkalaisilla on ne henkilökohtaiset laitteet ja sitten teillä kasilla ja seiskoilla on näitä yhteiskäyttölaitteita. Mikä teidän asioiden mukaan on perusteena sille, että oppilaat ovat vielä vähän epävarmoja tämän asian suhteen? Mistä se on? Eli niiden käytettävyys on ongelmallista. Okay. Siis jatkuvaan näyttöön perustuva arviointi tulee lisääntymään ja tämmöisten niin kuin yksittäisten kokeiden merkitys hieman niin kuin vähenemään. Jolloin sitten niin ylipäätänsä tämä opiskelu menee semmoiseksi niin kuin jatkuvuuteen perustuvaksi. Ei niin, että on niin kuin tiukka rypistys johonkin kokeeseen, vaan että sillä kun te teette päivittäin työtä, niin se on osa sitä näyttöä. Ja sitten kun on kokeita, niin tekee mieli sanoa, että no päivittäisikö sitten ne kirjat käyttöliittymänä jostakin hyllystä esille ja luetaan joku osa-alue ja testataan sen kaltaista osaamista. Paperin tekemiseen menee paljon luonnonvaroja, mutta tietokoneisiin menee paljon enemmän. Energia, vettä ja kuljetuksia ja valmistuksia menee energiaraaka-aineet ja hiilidioksidi vapautuu ilmakehään, joka niin kuin tarkoittaa hiilidioksidin pääsy ilmakehään on kasvihuoneilmiötä, eli se niin kuin vaikuttaa ilmastonmuutokseen. No sitten meidän ehdotus tähän on se, että jos niitä monisteita tulostettaisiin, niin kun mietitään, että se liimataan niin tälle puolelle voi kirjoittaa ja tälle puolelle voi kirjoittaa. Sitten kun sä liimaat sen monisteen näin, niin se voi kirjoittaa sen monisteen päälle ja sitten sen viikkoon niin toisen sivun alle. Mutta jos ne monisteet olisi tässä ja tässä olisi viikon sivu, sä voit kirjoittaa kahdelle puolelle. Niin monisteella vaikka tälle puolelle olisi tulostettu, niin tälläkin puolelle voisi kirjoittaa. Jos niitä säilytettäisiin vaikka jossain kansioissa tai jossain muovitaskuissa, niin sellaisessa, niin sitten pystyisi käyttämään paljon enemmän paperia. Ja niin kun sitä voisi sitä tilaa käyttää tosi niin kun enemmän niin kun hyödyksi. Ja tuolla tavalla hienon konkreettisesti osasitte tuon kuvata, että ainakin itse jäin miettimään, että siinähän menee liimaa, sitten siinä menee aikaa, siitä oppimiselta, kun niitä liimataan ja pyöritetään, että voisiko sitä prosessia, vähän aikuiset puhuu tämmöistä lean managementista, niin miettiä sitten vähän uudella tavalla, että löytyisikö siitä joku muu tapa ratkaista tämä.
mutta te olette hienosti tämän problematisoinut ja ehdottanut ratkaisua tähän. Minä välitän nämä terveiset eteenpäin ja me pohditaan myös opettajien kanssa tätä. Mikäs oli teidän väite? Vuonna 2025 Sammalahden koulun opettajat eivät saa enää postit-lappuja. Eli ihmisillä on vähän erilaisia tapoja käyttää postit-lappuja. Voisiko ajatella, että joidenkin kohdalla voisi olla hyödyllisiä, jossakin tapauksessa joiden kohdalla ei? No opetuksessa niitä ei ehkä oikein tarvita, okay. Koska on kuitenkin liitutaulu ja muut tällaiset asiat. Just, okei. Okay. No niin, tämä ei ole kohdentaa. Olisi semmoinen uusi avaus se, että kun teillä on tämmöistä uuden teknologian tuntemusta ja tiedätte millaisia ratkaisuja voi käyttää, niin siitähän voisi tulla joskus ihan hyvää vuoropuhelua. Että oppilaat niinku kertoo omat oivalluksensa ja sitten osa opettajista voi löytää sieltä. Vuonna 2025 ilmoitustaulut otetaan pois käytöstä ja ilmoitetaan 100% sähköisesti ja esim. Wilman kautta. Ja sitten on näitä teidän johtopäätöksiä. No, opettajien mielestä ilmoitustaulut olisi käteviä opettajahuoneessa, mutta koko koulun sisäisen tiedottamisen sähköiset ilmoitukset olisivat monen mielestä parempia ja kätevämpiä. Haluttaisiin myös Wilmaa parempi järjestelmä, johon saisi tiedon selviästi ja helposti kasattua. Oppilaat haluavat ilmoituksensa sähköisesti Wilmaan, opettajat perinteisesti ilmoitustaululle. Muutosta pidetään opettajien mielestä todennäköisenä, mutta ei yhtä toivottavana kuin oppilaiden mielestä. Tilannetta voisi muuttaa esimerkiksi tekemällä julisteista kautta ilmoituksista pienempiä sekä tekemällä muutamalla eri kategorialla oman ilmoitustaulun, jotta ilmoituksia ei tarvitsisi tehdä niin paljon eri koulua, vaan ne löytyisivät kategorioittain omilta ilmoitustauluiltaan, esimerkiksi kerro ilmoitukset, aikataulut ja niin edelleen omissa tauluissaan. Ja oletteko seurannut esimerkiksi tiedotusvälineitä, joilla on semmoisia palveluja, että ne, siellä voi niin kuin ne aiheet valita, mistä haluaa tiedotteita ja viestejä tai uutisia. Niin olisiko semmoisella käyttöä, että sitä jotenkin niin kuin kategorisoitaisiin, luokiteltaisiin? Että jos joku on vaikka kiinnostunut kerhoista, niin tulisi sähköiset kerhoilmoitukset niin kuin sähköisessä muodossa. Tai jos joku on kiinnostunut vaikka iltatoiminnasta koululla tai jostain tietystä oppiaineista tulevista viesteistä, niin sitten tulisi teille perille. Olisiko semmoisessa mitään järkeä? Mutta erinomaista, ja näistä tuloksista nyt sitten, siellä on se teille lähetetty se PDF-raportti, jokainen sai sen PDF-raportti, jos haluatte lueskella, niin näin on, ja toi virtuaali Hannu tuolta Helsingistä lupasi, että se lähetetään myös kaikille opettajille ja 9-luokkalaisille, jotka ovat vastanneet, että halutessaan he voivat myös tutustua näihin tuloksiin. Ja sitten me käsitellään tätä osana opettajan kokouksen niin kuin asioita 29. päivä tammikuuta. Eli tämä tulee ihan aidosti käyttöön. Ja nämä johtopäätökset, mitkä teillä on, niin on yksi pohja sitten, kun tehdään hankintapäätöksiä ja ratkaisuja. Et todella paljon kiitoksia, että käytitte tämän ajan. Sammonlahden koulussa selviteltiin paperin tulevaisuutta omassa koulussa. Yksi näkökulma ja äänestys koski digitaalisia oppimateriaaleja oppikirjojen sijasta. Kuvasta näkyy, miten oppilaiden ja opettajien muodostamaan paneelin näkemykset www.edelfi.org/Sammonlahti hajautuivat sekä todennäköisyyden että toivottavuuden mukaan. Eri suuntaisille näkemyksille löytyi sekä kannatusta että hyviä perusteluja. Jatkokeskustelu on tärkeää, kun näkemyksiä sovitellaan ja haetaan yhdessä optimipolkua, jossa otetaan huomioon sekä ekologiset, pedagogiset että taloudelliset tekijät, hajautuivat sekä todennäköisyyden että toivottavuuden mukaan. Kuntadelfon jaksossa ilmiön tarkastelu laajennetaan koulun ulkopuolelle omaan kuntaan ja sen ilmastopäästöihin, joita on mahdollista seurata reaaliajassa CO2-sivustolta. www.co2-raportti.fi. Mallitapauksessa opiskelijaryhmä laatii kasvihuonepäästöjen perusteella tulevaisuuskysymyksiä, joita tutkimaan kutsutaan paneeli, jossa on sekä koulun sisäisiä että ulkoisia ryhmiä. Kunta Delfoi toteutetaan esimerkiksi 2 kierroksen Delfoi-prosessina, jossa tunnistetaan ryhmien välisiä eroja, mutta pyritään niistä huolimatta yhteiseen ymmärrykseen toimista, joita kunnassa on mahdollisuus tehdä ilmastonmuutoksen uhkien torjumiseksi.
Syvä tavoite on oppia tutkimaan ja vaikuttamaan koulun ulkopuolisen lähiyhteisön toimintaan. Kuntatason Delfoiden toteutusta auttaa lähes reaaliaikainen päästöjen seuranta useilla teema-alueilla. Aineistoa on helposti saatavilla verkosta, useimmista kunnista sähkönkulutuksen, lämmityksen, liikenteen, maatalouden ja jätehuollon osalta. Ilmastotakomoon on luotu mallikysely, jonka esimerkkinä käytetään Sammonlahden koulun inspiroimana Lappeenrannan kaupunkia. Jos vertailukaupungiksi otetaan suurin piirtein samankokoinen Joensuu, niin Lappeenrannan päästöt ovat jostain syystä merkittävästi suurempia, vaikka kaupungin sijainti on ainakin lämmityksen suhteen Joensuuta edullisempi. Lähtökohta on oppilastutkijoille kiinnostava. Mistä erot johtuvat ja mitä voisi tehdä tilanteen korjaamiseksi? Diagrammi kuvaa hyvin, miten Suomen kehittynyt tilastotoimi tarjoaa erinomaisen alustan tutkivalle oppimiselle kuntatasolla. Aineistosta ei ole pulaa, eikä myöskään tutkimattomista aiheista. SuomiDelfoi-jaksossa tutkiminen laajenee koko maahan ja haluttaessa koko maapalloon. Oletettavasti tällöin on viimeistään siirrytty peruskoulun puolelta lukioon, mikä näkyy myös aiheiden käsittelyssä. Ilmastotulevaisuutta tarkastellaan usein tavalla, jossa muodostetaan skenaariopolkuja erilaisiin tulevaisuuksiin. Skenaarioista on mahdollista rakentaa tulevaisuuskartta, jonka dynamiikkaa esimerkiksi syvennetään energiatulevaisuuden laskentamallilla. Menetelmällisesti on kyseessä niin sanottu policy Delphi-variaatio, jossa tutkitaan ilmastonmuutosta tavalla, jossa ei pyritä ensisijaisesti yksimielisyyteen, vaan löytämään perusteluja erilaisille mahdollisille tulevaisuuksille. Jakson syvä tavoite on oppia tutkimaan ja vaikuttamaan yhteiskunnan toimintaan sen lisäksi, että opinnot selkeästi linkittyvät korkea-asteen opintoihin. Ilmastonmuutosten tarkastelua syvennetään lukioympäristössä tiedeperusteisella teoriakehyksellä. Tähän tarkoitukseen sopii hyvin sosiotekninen monitasomalli. Siinä muutosilmiöitä tarkastellaan dynaamisena systeeminä, jossa on kolme keskenään vuorovaikuttavaa tasoa. Toimintaympäristö, eli landscape, vakiintunut toimintamalli, eli regiimi, sekä uusien ratkaisujen kehittelykenttä, eli niche. Ne yhdessä muodostavat sosioteknisen muutoksen mallin, joka samalla on lukion Delfoi-prosessin teoreettinen viitekehys. Toimintaympäristö on systeemin makrotaso. Uusia ratkaisuja kehitetään mikrotasolla, eli nicheessä, ja regiimi on näiden kahden välinen taso, joka kuvaa vallitsevaa toiminnan tapaa. Systeemi muuttuu, kun näiden kolmen tason kehityksen ja vuorovaikutuksen seurauksena sosiotekninen toimintamalli muuttuu toiseksi, eli tapahtuu siirtymä regiimistä uuteen regiimiin. Toimintaympäristön muutokset on luokiteltu kolmeen tyyppiin. On hitaita muutoksia, kuten ilmastonmuutos, pitkävaikutteisia yhteiskunnallisia muutoksia, kuten teollistuminen, väestönmuutokset, tieto- ja viestintäteknologian kehittyminen, sekä shokkeja, kuten öljykriisi ja sodat. Sosiotekninen toimintamalli, eli regiimi, viittaa systeemin taustalla vaikuttavaan syvärakenteeseen, eli vakiintuneisiin käytäntöihin, toimintatapoihin ja sääntöihin, jotka ohjaavat julkista politiikkaa ja yksityisiä toimia. Regiimin elementtejä ovat esimerkiksi sopimukset, institutionaaliset järjestelyt, elämäntavat, käyttäjätottumukset ja tietotaito. Regiimin sisällä pyritään usein pikemminkin parantamaan jo olemassa olevaa systeemiä kuin korvaamaan se toisella vaihtoehdolla. Regiimin elementit, markkinat ja käyttäjät, teollisuus, tutkimus, politiikka, kulttuuri ja teknologia, muodostavat toisiinsa punoutuneena verkon, joka tekee regiimistä vakaan. Regiimit muuttuvat vasta joko regiimin sisäisen konfliktin tai ulkoisen paineen seurauksena. Uusien ratkaisujen kehittelykenttä, eli niche, tarkoittaa mikrotason uusien kokeilujen saarekkeita, kuten tutkimus- ja kehittämislaitoksia, tai pieniä markkinarakoja, joissa kuluttajat ovat halukkaita tukemaan uusia tuotteita tai ratkaisuja. Nicheen toimijat, kuten yrittäjät ja muut edelläkävijät, työskentelevät radikaalien regiimistä poikkeavien uusien ratkaisujen parissa. Tällä tasolla voi syntyä uutta ja vaihtoehtoista teknologiaa sekä vaihtoehtoisia käytäntöjä ja menetelmiä. Systeemisen muutoksen siemeniä.
Nisen toimijoiden tavoitteena on, että heidän keksintönsä tulisivat osaksi regiimiä tai jopa korvaisivat sen. Tämä ei ole helppoa, sillä keksinnöt eivät välttämättä istu regiimin infrastruktuuriin, käyttäjätottumuksiin tai sääntelyyn, jotka estävät regiimiä kehittymästä uuteen suuntaan. Monitasomalli tarjoaa systeemisen viitekehyksen tarkastella tulevaisuutta sekä hitaiden että radikaalien muutosten kautta. Lukion yhteydessä vaativa lähestymistapa tekee ilmastokysymyksen tutkivasta oppimisesta luontevan rajanylityskurssin lukion ja korkeakoulun välille. Opinalaksi ja opintopisteiden lähteeksi sopii akateeminen tulevaisuuden tutkimus, jota Suomessa harjoittavat Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskus, tulevaisuuden tutkimuksen verkostoakatemia ja tulevaisuuden tutkimuksen seura. Suomi Delfoi mahdollistaa isojen ja monimutkaisten tulevaisuuskysymysten tutkimisen. Kuvan eDelfi-esimerkissä käsitellään ilmastopakolaisuutta, josta on tehty tiettyyn tulevaisuusajankohtaan kohdentuva tulevaisuusväite. Sitä ja muita kysymyksiä varten lukiolaiset valitsevat asiantuntijapaneelin, jotka anonyymisti vastaavat kysymyksiin ja myös perustelevat valintojaan. Tutkijaoppilaat fasilitoivat aktiivisesti paneelia ja analysoivat tuloksia niin, että yhä keskustelevammaksi kehittyvä tarkastelu syvenee uusilla Delfoi-kyselykierroksilla. Tuloksista voi jalostaa tulevaisuusskenaarioita ja tulevaisuuskarttaa, joka auttaa tekemään pitkävaikutteisia viisaita päätöksiä. Barometri Delfoi-jaksossa esitellään mahdollisuus tehdä ilmastonmuutoksen tutkimisesta ja seurannasta osa kestävää koulukulttuuria. Delfoi-paneeleista tehdään jatkuvia tarjoamalla vastaajille vuosittain mahdollisuus tarkistaa kantojaan ja perusteluitaan. Näin tuloksista muodostuu aikasarja, jonka kautta on mahdollista havainnoida näkemysten muutoksia ja tulevaisuuksien kehkeytymisiä, mikä auttaa navigoimaan ilmastonmuutoksen tulevaisuuskartalla. Kartan mittakaava tarkentuu sitä mukaan, kun systemaattinen tiedonkeruu ja muodostus etenee. Syvä tavoite on omaksua tutkiva, keskusteleva ja systemaattinen koulun toimintakulttuuri ympäristöasioissa. Aikaisemmin on todettu, että Suomessa seurataan luotettavasti monia luonnontieteellisesti mitattavia ilmiöitä, kuten ilmastopäästöjä. Tällaisten indikaattorien seuranta on viranomaistoimintana hyvällä tolalla jo nyt. Sosiaalisten indikaattorien osalta tilanne on heikompi ja kouluilla voisi olla osana opetusohjelmaansa tässä suhteessa annettavaa. Tulevaisuusväitteistä on mahdollista muodostaa indikaattoreita, joiden muutoksia arvioidaan vuodesta toiseen, kuten muitakin muutosilmiöitä. Tulevaisuusteesit on jaettavissa kolmeen liikennevalokategoriaan, sen mukaan, miten niihin vastataan. 1. Punainen. Näkemykset ja argumentit tulevasta kehityksestä polarisoituvat kiistakysymykseksi. 2. Keltainen. Käsitykset tulevasta kehityksestä jakautuvat moniksi tulevaisuuspoluiksi, jotka on mahdollista ja tarpeen ottaa keskusteltaviksi. 3. Vihreä. Tulevaisuusteesistä ollaan siinä määrin yhtä mieltä, että siitä voidaan tehdä päätös. Väitteiden luokitus saattaa muuttua seurannan eli barometrin aikana. Suuri yksimielisyys kaukaisista asiantilasta saattaa lähetessään kuumentua kiistakysymykseksi tai vaatia perusteellista keskustelua. Tavallisin kehityskulku on se, että kiistakysymysvaihe eli vastakkainasettelu käynnistää kehityksen, jonka seurauksena asetelma vähitellen tasoittuu tai löydetään kolmas tie, jossa ei ole kyse kummastakaan alkuperäisestä vastakohdasta. Useimmiten vastakkainasettelu jatkuessaan johtaa dialogiin ja kommentointiin, argumentointiin ja keskusteluun, jossa näkökulmat moninaistuvat ja rikastuvat. Ilmastokysymyksen kannalta energian tulevaisuus on kiinnostava ja tärkeä tutkimuskohde. Kaikkien energiamuotojen tulevaisuutta on mahdollista arvioida aikasarjojen jatkumona, kuten kuvan esimerkkinä olevaa maakaasua. Ilmastotakomo-paneelissa kaikki energiamuodot ovat edustettuna omina kysymyksinään. Niiden lisäksi arvioita tehdään kokonaan uusistakin ratkaisuista, kuten fuusioenergiasta ja vetyteknologiasta. Energiakehityksen väitteistä on mallinnettavissa systeeminen tulevaisuuskartta. Tässä kartta-alustana on sosiaalinen monitasomalli, jossa innovaatioiden signaalitasoa on paisutettu, jotta saataisiin korostetusti näkyviin muutoksen tekijät. Systeemiseksi kartan tekee se,
että eri ilmiöosat on saatettu relaatioihin keskenään. Malli tekee mahdolliseksi simuloida erilaisia skenaarioita, joissa erilaiset lähtöarvot ja vipuvaikutukset tuottavat erilaisia päätetiloja. Tällaisissa simulaatioissa löytyy käyttöä kaikille lukion pitkän matematiikan kursseille. Ilmastotakomo tukee opetussuunnitelman perusteissa OPS 2016, LOPS 2019, kuvattuja laaja-alaisia osaamisia sekä peruskoulussa että lukiossa. Takomolla on oma mallipaneeli osoitteessa www.edelfi.org/ilmastotakomo. Paneelin kyselyitä voit vapaasti kopioida pohjaksi omille tutkimuksille.